Morjensta. Se on tiistai-ilta. Tiistai-ilta ja huono keli on kyllä tuolla ulkona. Oli tarkoitus lähteä lennokilla ajamaan, mutta eipä kehtoo tuonne lumisatteeseen lähteä. Liettyntä tullaan vähän parempiakin keliä nyt. Se varmaan mennään sitten tuonne viikonlopulle mahdollisesti se. Sen ajeluttaminen. Mutta sehän olisi taas sitä aikaa, että pitäisi meidän joulukalenteria katsoa. Mitähän sillä tänään on luvassa. Piirustustehtävä oli eilen, niin kuin varmaan näette. Ja olisiko se 20. luukku? Sielläkö se on? Tuolla. Lähettähän kahtomaan. Ei auki. Jäättekö työ? Oho, joulukuun 20. päivä. Tänään on tehtävänä on pelata jotain lautapeliä koko perheen kanssa. Joo, onpa mukava tehtävä. Me on Monopolia pelattu aika paljon niitä siihen. Sitten minä tuota huutonetistä huusin tässä menneenä aikana peliin. Vuosmallia 1988 peli, lautapeli. Ja sehän niin onneksi se on tänään tullut postissa ja emäntä toisen. Mutta ette arvoa mikä se peli on. Katsotaan kohta. Joku on varmaan tätä pelannut, mutta mä olin ainakin siellä minun lapsuudessa, niin näitä ei ennen valmisteta eikä näitä saa. Sehän on hotel-peli. Tämähän on ihan huippu. Tämähän on hyvin pitkälle vähän samanlainen kuin Monopoli, mutta tässä on erilaisia niitä tehtäviä. En enää muista, mutta suomen kieliset ohjeet on. Tämä oli varmaan... En muista, oliko vuoden peli joskus. En osaa sitä sanoa, mutta varmaan moni on minunkin kahtelijoista pelannut. Pistähän kommentti, että ootko pelannut tätä. Näitä oli jossain vaiheessa torissa myynnissä, mutta ainakaan silloin ollut, kun minä rupesin ehtimään tämän, niin ei ollut yhtä. Että nämä on niinku katoava kansanperinne. Että jos tämmöisen saapin, niin kannattaa pitää huolta ja minä sain tämän nyt ja... Aion pitää sitä kuin kukkaa kämmenellä. Mutta eipä siinä mitään. Minä rupean tekemään lautapelille tilaa tuohon pöydälle ja ruvetaan pelailemaan. En ota siitä nyt videota jatkoa tähän, mutta ruvetaan tosiaan syömään ja pelaamaan. Mutta ei mitään. Piettäkeehän työkkiperheenne kanssa jouluodotusaikka ja pelatkee vaikka lautapelejä. Ollaanhan kuulolla taas uudella videolla ja Morjensta.